Tervetuloa uuden ohjelman pariin. Stadion on ajaton ajankohtaisohjelma, joka esittelee Helsinkiä ja helsinkiläisyyttä niin paikallisille tallaajille, nuorille ja vanhoille kuin uusille kaupunkilaisillekin. Pyrimme myös kartoittamaan, mitä kaupungilla tapahtuu juuri nyt. Jokaisessa ohjelmassa me tarjoamme teille näkymiä kaupunkiimme ajankohtaisin teemoin. Uuskäsityöläisyys, yrittäjyys ja designin tekijät. Helsingillä on pitkät perinteet käsityöläisten kaupunkina. Tämä työ, sen tekeminen ja markkinointi on haastavaa. Vastapainoksi se antaa sisältöä ja onkin useimmille kokonainen elämäntapa. Meidän Kallio-toimipisteeltämme löytyy monia tekijöitä ja seuraavaksi esittelemmekin teille kaksi. Puuseppä Jellen sekä Burleski Tsunami-merkin taakse kätkeytyvät toimijat. Moi, olen Jelle van der Beek. Mulla on oma yritys nimoten Puuguru ja ollaan täällä tänään mun työpajassa Vaasan kadulla Meidenkallion tiloissa. Ennen kaikkea luonto kiinnostaa ja aloitinkin opiskelemaan luonnon suojelua ja metsätaloutta. Ja sitten mä tajusin, että tykkään paljon tekniikasta myös. Ja sitten tää puu on tämmönen luonnollinen materiaali ja se on sekä luonnollinen että tekninen ja siitä yhdistelmästä mä tykkään. Ja se on ollut aika pitkä matka Hollannista Suomeen, kun opiskelin siis luonnon suojelu ja metsätaloutta. Sitten päädyin opiskelemaan puuteknologiaa yliopistolla siis ja muutin opiskelemaan Saksaan ja sitten Ruotsiin ja sitten päädyin Suomeen opiskelemaan. Päädyin tutkijaksi, mutta sitten lopussa se istut vaan koko ajan tietokoneella ja se oot labrassa ja kaikki puut, mitä sä näet, on tämmönen pieni palikka labrassa, eli se et, ei tuntu enää siltä, että olet puun alalla. Mä yritän käyttää kierrätyspuuta niin paljon kuin mahdollista ja jos löydän jotain mielenkiintoista sitten otan talteen, tai miten sanotaan, otan. Ja siinä on nyt esimerkiksi hirsirunkoja tai isoja palkeja, joita mä tyykkäsin. No viiden vuoden päästä mulla on vähän eri suunnitelmia. En vielä ihan tiedä, mihin suuntaan mä menen, mutta mä oon mietinyt, että tämmönen tees itse työpaja voisi olla kivaa. Espoossa on tällainen iso tilanne, missä tavalliset ei-ammatti-ihmiset voi tehdä puutöitä. Ja onko se käsityöläisen ammatti, sanotaanko, katoamassa? En mä oikeasti tiedä. Tuntuu välillä siltä, että kaikki istuu koko ajan kyllä tietokoneella, mutta en tiedä, mitä ihmiset tekivät ennen sitä. Ideologia, filosofia, mistä me ammennetaan, inspiroidutaan ehdottomasti niin kuin, no, nämä pipot sille, mitä nämä edustaa tavallaan, mitä ehkä ekan tulee mieleen, on niin kuin joku gerillameininki, aktivismi, vastarinta, tämmöinen. Ja ylipäätään niin kuin itsevarmuus, mitä jengille tulee. Jengi dikkaa ja niin kuin hyvä fiilis ja hyvä meininki. Kaiken maailman käsityökerhoissa käyty niin kuin pienestä pitäen. Ja sitten menin opiskelemaan myös niin kuin suutariksi ja sitten myöhemmin muotoilua ja jalkinesuunnittelijaksi, että kyllä se niin kuin on tuntunut todella niin kuin luontevalta, että niin kuin, tai se on ollut mulle aina selvää, että voi niin kuin, ihminen voi tehdä itse jotain, mitä se haluaa. Ei se tarvitse aina kaupasta ostaa. Joo, ylipäätään miten ihmiset ehkä Suomessa, sillä kyllä täällä arvostetaan käsityöläisyyttä tosi paljon, kaikki sanoo arvostavansa, mutta sitten loppujen lopuksi se, että kuinka moni sitten niin kuin käy tuolla niin kuin kivijalkapuodeissa ostamassa niitä käsitöitä. Ja sitten just mikään ei saa maksaa mitään helposti. Niin. Ja ihmiset ajattelee, niin kun ne tekee duunia, mietitään silleen, että no nyt mulla on niin ja niin paljon tunteja, että mä saan niin ja niin paljon rahaa. Mutta esimerkiksi käsityöalalla sä et voi niin kuin ajatella niitä, kun se on melkein koko ajan sitä inspiroitumista ja tekemistä ja suunnittelua miettimistä. Että kyllä se on semmoinen niin kuin yhteen hiileen puhaltaminen, niin kuin, että se on tuolta valtion puolelta tehty vähän niin hankalaksi sitten, niin kannattaa niin kuin yhdessä astua niin, siihen rintamaan. Yhdistää voimat. Kyllähän tuollaista liikehdintää tosi paljon on tällä hetkellä. Että on, niin kuin, on pieniä kauppoja noussut, jengi on pistänyt niin kuin yhteen hiileen, että maksaa yhdessä vuokrat, että saa niin kuin hoidettu, joo, vaikka välttämättä ei niin kuin
mitä uskomatonta kuukausituloa siitä nyt sitten saa, mutta että just yhdessä pystyy niinku niitä kustannuksia sit silleen leikkaamaan. Et niinku, ihan niin kuin tämä meidän kalliokin täällä, että tavallaan niinku yhdessä silleen isompi porukka niinku yhteen tavalla, että pystytään sitten niinku saamaan jengille työtilaa ja myymälää tuollaista. No, jos nyt käytetään se muoti, niin muoti sille helpoksi, että se on helposti lähestyttävä. Just niin kuin, joka tahansa, just niin kuin sä sanoit, että ei tarvitse olla mikään niin kuin vuoden fashionista tai vastaava niin kuin mennäkseen johonkin. Että jos susta tuntuu nyt mennä tuolla jossain kantakeskustassa sille johonkin tämmöiseen myymälään, että no voi, että nyt en mä ole nyt ehkä pukeutunut just kaikista kuuleita, että voiko mä nyt mennä tonne, että mitä hän nyt katsoo mua siellä. Että tavallaan kuka tahansa voi mennä sinne ja fiilistellä, nauttia silleen, nauttia käsitöistä. Siis tosiaan tulee sen, ne nettisivut nyt ja sinne nettikauppaan. Ja kyllähän se nettikauppakin niinku mahdollistaa just sen, että tavallaan, että vaikka sä asut Kokemäellä, niin sä voit silti ostaa nettikaupan kautta kuulee GRE, jos siltä tuntuu. Kaikenlaisia tarinoita oli, siitä on ollut, mutta uskomattomia, niinku, että ihmiset on tullut puhumaan vaan ja fiilistellä ihan älyttömästi. Ja niinku, universumi on näyttänyt vihreätä valoa. Kyllä. Uuskäsityöläisyydestä puhuttaessa usein esillä ovat nuoret tekijät ja uudet kyvyt. Suomessa on kuitenkin pitkät perinteet eri käsityöläisille toimialoille. Harri Syrjänen on toiminut alalla jo yli 30 vuotta. Kenttä on kokenut muutoksia tässäkin ajassa, mutta millaisia? Haastattelimme Harri Syrjästä maanantai-aamuisessa Made in Kalliossa. Tervetuloa Harri Stadi TV:n haastatteluun. Kiitos. Kotisivuillasi kerrot, että olet saanut käsityöläisyyden verenperintönä, mutta käsitteissä yrittäjyys, käsityöläisyys, uuskäsityöläisyys, miten nimeäisit omaan toimenkuvasi? No tietysti täytyy mennä vähän taaksepäin sinne 70-luvun alkuun. Mä sain jo koulutuksen 60-luvulla Kultaseppä koulussa ja valmistuin 69. Niin 71 vuoden alusta mä aloitin oman työpajan. Ja silloin mä kyllä koin itseni yrittäjäksi. Mähän on mä teen käsi. Että mä en ole ikään kuin siinä mielessä tavallinen yrittäjä. Et mä oon siis tietysti käsityöyrittäjä. Mutta sitten se tapa, miten mä tein, niin sitten mulla tuli semmoinen näkemys myös, että mä olin ikään kuin tämmöinen uusi käsityöläinen. Niin silloin mä, kun mä loin tätä omaa linjaani ja omia tuotteita, niin se poikkesi tavallaan niin kuin materiaalia. Mä käytin tällaisia niin sanottuja ei-arvossa olevia materiaaleja, niin kuin messinkiä, kuparia ja näin poispäin. Koska mulla ei kerta kaikkiaan ollut varaa ostaa kultaa ja hopeata. Eli ehkä käsitteet käsityöyrittäjä ja uusi käsityöläisyys kertovat eniten. Joo, se on mielenkiintoinen näkökulma tämä uusi käsityöläisyys, mitä se tänä päivänä jos vertaa sitten taas siihen 70-luvun alkuun. Että tänä päivänä on tullut niin moninaista käsillä tekemistä, että se on semmoista innovatiivista, että kaikki ei esimerkiksi perustu niinkään siihen ammattitaitoon välttämättä. Niin kuin esimerkiksi mun tausta on se, että mä oon saanut hyvän pitkällisen koulutuksen käsityöammattiin, että se lähtee sitä sieltä tekniikan puolelta ja sitten se omat resurssit on siinä, että mitä saa aikaan, mitkä on ne muodot ja ideat. Miten konkreettisesti tai onko työnteko muuttunut tässä sun urasi aikana, juuri tämmöinen käsityön tekeminen Helsingissä, Suomessa? Kun mä perustin tämän nykyisen työpajan liikkeeni Ratakadulle 81, niin ajatuksena oli silloin se, että löytää semmoinen paikka, mihinkä voi yhdistää sekä työpajan että sen myymälän. Siihen aikaan ei tämä turismi ollut niin kovin vahva vielä 80-luvun alussa, jos vertaa tähän aikaan. Ja se, että tämä paikka, missä mä olen, niin sehän on nykyään niin sanottu design district -korttelialue, että se on muuttunut aika paljon siitä. Kyllä. Voisiko sanoa, että käsityöyrittäjänä on nykyään helpompi toimia? No, sitä mä oon miettinyt, mutta se on aika vaikea sanoa.
jos ajattelee omaa uraa, niin se on ollut semmoinen tämmöinen jana, joka on hitaasti ehkä nousussa, mutta ei mitään niin kuin voimakkaita tällaisia hyppäyksiä ja aika tasasta menoa, että mä oon semmoinen niin kuin pitkän linjan ikään kuin sitkeä puurtaja, että tavallaan haasteet on ihan samat kuin silloin 70-luvulla. Nimittäin yksi, mikä käsityöläisiä on aina ikään kuin syönyt, on tämä silloinen liikevaihtovero ja nykyinen arvonlisävero, joka on edelleen vaan noussut. Kun ajattelee, että se kumminkin se oman työn osuus, sen hinnan ikään kuin puristaa niin tiukalle, niin sitten siitä maksat niin kuin lähes 24-osan kokonaisuudesta, niin sen niin kuin huomioiminen on aika hankalaa. Jos ajatellaan vielä Helsinkiä toimipisteenä tai kaupunkina, missä olet toiminut usean vuosikymmenen ajan, ja vielä tämä Sepän työpajanne ja myymälänne on keskeisellä sijainnilla Helsingissä, mutta miten näkisitte, onko ne korttierit ja ylipäätänsä kaupunki muuttunut ympärillä? No se nyt ainakin voi sanoa, että jos ajattelee 70- ja 80-lukua vielä, niin silloinhan meidän Helsinki oli melko ankea siinä mielessä, että varsinkin ruotsalaiset sanoivat, että on kuin Venäjälle olisi tullut, koska silloin ei ollut tätä ravintolakulttuuria, ei ollut terasseja, täällä oli paljon niin kuin tiukemmat tämmöiset rajoitukset. Kyllähän se leimasi silloin kaiken näköistä suhtautumista ja olemista. Et nyt jos ajattelee tällä hetkellä, niin kun tämä design-korttelialue tuolla, se on hyvin elävä alue ja matkailijoita kiinnostaa. Sekä myös nämä muut kaupunginosat, Kalliot, Punavuoret sun muut. Ja sitten se, mikä mä haluan taas muistuttaa, että venäläisten niin kun, merkitys tulee olemaan todella suuri myös käsityöläisille, koska he haluavat nähdä jotakin muutakin tänä päivänä kuin pelkästään merkkituotteita, joita on kaikissa suurissa kaupungeissa. Että tällaiset uniikkituotteet, niin sieltä tulee koko ajan. Pietarin läheisyys on niin voimakas, että ja uutta sukupolvea, joka on kiinnostunut muustakin, eli käsityöstä ja designista. Käsityö ja design, mistä tekijöitä löytyy? Tutkiva toimitusryhmämme kävi tutustumassa työhuoneisiin ja pieniin kivijalkakauppoihin. Mitä ajattelevat tekijät? En pidä itseäni käsityöläisenä, mutta toki mekin käytetään siis käsityömäisiä menetelmiä tässä. Et joskus aikaisemmin jo on ollut ja selvästikin käsityöläinen, mutta että sitten ehkä koulutuksen myötä tulee myös sitten semmoinen olo, että nyt ollaan suunnittelijoita ja ehkä me ollaan vielä ennen kaikkea sitten kuitenkin tässä yksityisyrittäjiä. Mutta kyllä meillä on enimmäkseen tuotanto siirtynyt kuitenkin muille valmistajille. Niin kuin mentyä harjoittelijana tuohon viereen. Nykyään just se on tosi siistiä, kun on sellaisia osaavia suunnittelijoita, jotka rupeaa itse tekemään jotain omaa juttua just sellaisesta palosta ja siitä, että haluaa tehdä ja niin kuin viimeistellyt yksityiskohdat ja kaikki. Joku oma juttu. Tulta päin. Arkid on syntynyt yhtiökumppanini Johanna Parviaisen ideasta tehdä lapsille jotain hauskaa. Ja tarinankerrontaa, laadukasta, kotimaista, ekologista tuotetta. Tämä ala ei nauti hirvittävän suurta arvostusta ja silloin se tarkoittaa lähinnä sitä, että esimerkiksi rahoittajia on vaikea löytää. Silloin sitä mennään askel kerrallaan eteenpäin. Ja siinä hirveän paljon vaikuttaa se oma
just rohkeus ja päämäärätietoisuus, jos sillä, alalla haluaa oikeasti pärjätä ja menestyä. Jos haluaa oikeasti harjoittaa käsityöläisyyttä ja tehdä jotain omaa tuotemerkkiä, kuten esimerkiksi meillä, niin kyllä se yrittäjyys on silloin lähestulkoon ainut vaihtoehto. Tai sitten lähtee ulkomaan. OVVN on osuuskunnan kauppa, kollektiivikauppa. Meitä on tässä mukana nyt 11 erilaista suunnittelijaa, kenen tuotteita täällä on sitten myynnissä. Ideologiana siis lähinnä niin kuin se, että saadaan siis uusia nimiä ja niin kuin suunnittelijoita sitten esille. Ne kannattaa siis uskoa siihen omaan juttuunsa ja tehdä niin kuin rohkeasti vaan ja olla sinnikäs ja sillä sitten pääsee eteenpäin. Helsingissä tapahtuu tälläkin viikolla. Eläväinen Pohjolan pääkaupunkimme nauttii muun muassa muutamien festivaalien tarjonnasta. Stadion kertoo lisää. Festivaaliviikko lähtee käyntiin audiovisuaalisen taiteen AAVE-festareilla. AAVEssa esitellään mielenkiintoisten elokuvien ja dokkareiden lisäksi alan laitteistoa ja tekniikkaa, joten tarjontaa löytyy siis elokuvaintoilijoista aina tekijöille ja kalusten nöröille. Päätapahtumapaikkana toimii Malmitalo, mutta oheistapahtumaa on ympäri Helsinkiä. AAVEsta voitkin huhuilla itsesi samoilla silmillä Night Visions elokuvafestareille. Vapaamielinen Night Visions tarjoaa asiallisia fantasia-, kauhu-, science fiction- ja kulttielokuvia kaikille katsojakunnille. Paikan päällä saatat myös päästä näkemään vilauksen Amerikan tähdistä, kun festarien kunniavieraksi saapuvat Jenkkien indie-kentän kuuimmat kovanaamat Justin Benson ja R.S. Moorhead elokuvasta Resolution. Kokeilun haluiset ja kokemuksia himoitsevat taas voivat lampsia ennakkoluulottomasti ihmefestivaaleille. Ihmepäivät pitävät sisällään kaikkea ihmeellistä ja teemana on ihmeellistäkin ihmeellisempi nykytaide. Ihmeellistä meininkiä siis tiedossa, eli ei muuta kuin ihmettelemään. Stadi TV, kaupunkimme oma kanava, toimii Kallion sydämessä, Meidin Kallion tiloissa. Kiitokset seurastanne. Seuraavan viikon ohjelmassa tutustumme kummitustarinoihin ja kaupungin legendoihin. Kuulemisiin nähdään kanavalla stadi.tv.